Markus tässä taas morjesta. Taas ollaan pyöräilemässä Ylläksellä. Nyt mennään niinku 9 viikon lauantaita, eli Keski-Suomen hiihtolomalaiset ovat lähdössä ja Pohjois-Suomen tulossa. Ja otetaan vielä virrat päälle fillari. No, nyt lähtee. Joo. Pikkasen vähänlaisesti taas fillaroitu. Mulla oli tossa selkä niin juntturassa, ettei oikein paljon voinut ajaa. Mä kävin vähän kokeilemaan, mutta ei siitä oikein niinku ihan hirveän hyvää tullut. Tai siis toiminut, mutta sitten fysioterapeutti auttoi, että suosittelen Polar-fysiota, jos täällä päin tulee ongelmia. Mutta joo, nyt sitten perinteisesti kun hiihtolomat aina alkaa, niin sitten kun alkaa hiihtolomat, niin samalla alkaa sitten vähän laajempi reittien kunnossapito ja ylläpito. Ja nyt sitten on tehty sitten reitit Velhonkodalle saakka oli jo valmis, mutta Velhonkodalta sitten Tunturijärvelle ja Tunturijärveltä sitten 2 suuntaan, eli tuonne Kellokkaalle, josta oli jo sitten reitti valmiina takaisin kylälle. Ja sitten on Tunturijärveltä sitten Ylläsjärvelle Aurinkotuvan kautta. Eli nythän mä en ihan näitä kaikkia pysty kerralla ajamaan, mutta mä aion tehdä semmosen, että mä ajan siitä Velhonkodan vierestä Tunturijärven viereen. En taida mennä Tunturijärvelle saakka, koska se oletettavasti se risteys on Kellokkaan puolella Tunturijärveä. Mutta anyway, sinne kuitenkin ajelen ja sitten siitä Kellokkaalle ja sitten Kellokkaan mäkeä alas. En ole tänä talvena vielä Kellokkaan mäkeä kertaakaan ehtinyt ajamaan, että katsellaan, että minkälainen on. Nythän mulla on tässä pientä testiä menossa. Mä ostin tämmöiset rapuhanskat, Spock-tervehdyksen voi antaa näillä. Niin kokeillaan, jos tämmöiset kuin hyvin nämä toimii. Paljon paremmin toimii ainakin kuin rukkaset, eli näillä pystyy pitämään samaan aikaan kiinni tangoista ja painamaan jarrua. Sitten katsotaan kuinka nämä pitävät sormet lämpöisinä. Huomaan, että tuosta sisäreunasta ei ole niin lämmin kuin mitään ulkoreunasta. Aika jännä juttu. Mutta ehkä nämä lämpimämmät kuin sormikkaat. Testaillaan. Oli tämmönen pilvinen päivä. Eilenkin oli pilvistä, mutta ei kuulemma tuolla Ylläksen huipulla. Eli eilen oli kuulemma pilvet niin matalalla, että Ylläksen huipulla paistoi aurinko ja sieltä pystyi katselemaan pilvien yli, mutta nyt taitaa olla vähän korkeammalla. Eli tästä kylältä käännytään tästä tonne Sivulan tielle. Ja tässä heti risteyksessä on yksi pyörän vuokraamalta Sisu, niin sieltä voi hakea fillaria alle. Nyt ei näytä siltä, että aika hyvin kaikki menossa. Täällähän on sakkia paljon. Mutta tänä vuonna niin huomattavasti paljon tai pidempään näitä ulkomaalaisia. Yleensä ne on hiihtolomille loppunut, mutta nyt on varmaan puolet on pulkkareita edelleen. Ulkomaalaisia ja suomalaisia tunnistaa siitä erottaa, että ulkomaalaiset kulkee kävellen. Suomalaiset autoleille ei niillä ole koiraa, nämä on suomalaisia. Lukkarit tulee tänne ulkoilemaan ja suomalaiset tulee ulkoilemaan, mutta toisaalta aika paljon enemmän liikuntaa.
No, nämähän oli pehmeitä lunta. Noin, ja sitten jatketaan tätä Sivullan tietä edelleen tänne. Nää on hankalia nää. Nyt on kelkat mennyt, se on semmoista ihan puuroa tuo lumi. Käähilettä voisiko sanoa. Kelithän täällä on ollut todella oudot. Eli plussakelipäiviä on ollut vaikka kuinka paljon. Nyt on joku varmaankin 7 pakkasta. Tai niin sen verran luvattiin, kattonut mittarin, tuntuu siltä. Niin siis yleensähän täällä on silleen, että tulee lokakuussa pakkaset ja sitten maaliskuun lopussa niin on ensimmäisen kerran plussalla. Saattaa ihan yksittäisiä päiviä olla, että käy välillä plussalla, mutta tänä talvella näitä on riittänyt. Luntahan on sitten kanssa niinku selvästi vähemmän kuin normaalisti. Ja se on nyt jo tähän aikaan vuodesta hyvin tuommoista pakkaantunutta, kun siinä on niitä jäätynyt, että plussakelipäiviä on ollut niin paljon. Nythän on sitten mielenkiintoista nähdä, että minkälainen tää reitti on, koska tän reitin niin kun varsihan ei kulje mitään latupohjia pitkin tai reittipohjia pitkin, vaan menee ihan tuolla ihan oikeassa metsässä. Että on nyt sitten saa nähdä, että mikä siellä on tilanne. Että tuleeko sieltä kiveä kantoa vastaan kuinka paljon. No, kyllästyneenä näihin huonoihin keleihin, niin mä tilasin tommosen Swiftin älypyörän, siis semmosen kuntopyörän niin kuin sisään lajettava, ja sitten voi ruutua pällistellä ja osallistua kilpailuihin tai ajaa jonkun muun kanssa virtuaalisesti. Et kun vesisateella tää ei oo kauhean kivaa, eikä tää oo kivaa 30 pakkasilla ja näitä sekä plussapäiviä että kylmiä päiviä on ollut semmoista niinku tämmöstä, että tosta se 10 pinta, eli tätä on ollut tosi vähän. Mutta katsotaan milloin se fillari tulee, niin sitten sais fillarin liikuntaa vähän niinku huonoinakin päivinä ja vähän semmoinenkin ajatus, että kun tälleen aina tosissaan talvella, niin tää lähteminen on aina pikkasen työlästä, kun pitää aina katsoa kauheasti vaatteita ja muuta ja seurata lämpötilaa, että ettei laita liikaa tai liian vähän, niin se, että sisällä pyöräilee, niin se on sitten tietää niin kuin aika hyvin, että kuinka lämmintä siinä huoneessa niin kuin aina on, että osaa suoraan lykätä shortsit jalkaan. Mutta se oli niin kuin semmoinen ajatuksen, että jos saisi vähän niin kuin kuntoa parannettua, kun tässä nyt tää talven aikana se Japanin reissun jälkeen niin ihan liian vähän tulee ajettua fillaria. Eikö tästähän se lähti tänne sivulle? Muistin väärin. Mä luulin jo aikaisemmin, että mä olin jo tässä risteyksessä, mutta ei. Sehän oli vasta nyt. Oi. Eli tämä on mukavampi puoli tätä yläpuolelta mennä kuin tuolta alapuolelta. Joo, tosissaan en nyt kertaakaan nyt tänä talvena tätä ajanut, niin tää tuntuu ehkä sen takia vähän oudolta. Oudolta tää reitti on niin kuin, että oli unohtunut pieni pätkä. Mutta täältähän tämä löytyy. Ja tässä menee sitten tämmönen lenkki tämän niin kuin Velhonkodan kautta. Ja tää ylempi reitti niin on paljon mukavampi ajaa. Tässä on mutkia ja kumpuja ja kaikkea. Toi toinen on tuommoista samanlaista tasasta kuin mitä oli toi pätkä, mitä äsken tultiin. Jaha. Melko se on. Hirveeltä silmää. No. Ehkä tämä tästä.
Pötkellään hangessa, en tiedä miksi. Miksi morjesta. Tuolta päästään näkemään sitten, että minkälainen tämä on niin eteenpäin tää reitti. Tähän saakkahan tää on aivan järjettömän helppo ja hyvä ajettava, mutta katsotaan miten tänne. Aika tämmönen kova ja tasainen näyttäisi olevan ainakin toistaiseksi. Jokunen astunut reitistä läpi. Pienempää vaihdetta, niin ei mene niin kauhealla väännöllä. Joo, eli keskellä reittiä niin sangen hyvä, mutta pitää varoa noita kävelijöiden jälkiä. Eli kun tää on tehty vasta tässä nyt näille hiihtolomille, niin että hiihtolomilla on ollut näitä plussapäiviä, niin tää ei ole samalla lailla kova kuin tonne maahan saakka kuin mitä on tuohon Velhonkodolle saakka oleva reitti, että tästä näin niinku selvästi painava ja pienijalkainen niin on mennyt läpi, mutta fillarihan tää kantaa hyvin. Tää vaan varhoitte ja jää noihin kuoppiin. Pääsitte pois tästä keskeltä uralta. Jos joku tulee vastaan, niin pitää varmaan vähän hidastaa ja jopa pysähtyä. Ei tää kyllä näin hyvässä kunnossa ole koskaan tää reitti ollut tähän aikaan vuodesta mun mielestä. Yleensä on aina ollut paljon pehmeämpi, että kyllä tää, että on ollut niitä plussakelejä ja silloin vedetty tää kelkalla tämä, niin kyllä se on auttanut kovasti tohon, että se on jäätynyt ja pakastunut tuo pinta. Taas sitten pehmeää, no hyvin meni yli. En ole käynyt kelkalla ajamassa, mutta en tiedä minkälainen toi on nyt ajettava toi reitti, kun se on tommoista niinku jäähilemössöä. Siis hyvin irtonaista. Et se on niinku joo, nyt tosissaan muutama päivä sitten tuli vähän lunta. Näyttää taas puut lumisilta. No, nyt on aivan vinossa toi mun kamera. Hetkinen, minne sattuu. Joo, no. Tää koko ajan vähän minne sattuu. Tää on mun kännykät painaa. Nyt paremmin. Hanskoista täytyy sanoa, että on ainakin tähän keliin lämpimät. Lähtiessä oli vähän silleen, että onkohan mulla riittävästi vaatetta päällä, mutta kyllä mulla nyt on. Olisi voinut vähän vähemmälläkin lähteä, mutta sitäpä ei tiennyt. Ja sitten jos joutuu kävelyhommiin, niin sitten on kivampi, että on niin kuin vaatetta sen verran, että ei tule kylmä. Täytyy katsoa mitkä on huomenna kelit, että jos on yhtä hyvä, niin sitten mä voisi ajatella, jos tietysti on ylläksen ympäri reitin. Taaskaan en muuten kattonut lähtiessä, että onko mulla löystynyt toi edestä tuo keskiö tuolta, että tai spideri, mikä siellä nyt löystyy. Joka tapauksessa, kun sit on tippunut nyt kahdesti tämän fillarin elinaikana, niin toi eturatas pois, niin siinä on nyt semmoset valkoisella tussilla merkit, että voi katsoa, että jos se lähtee löystymään, niin sitten ei lähde ajamaan, vaan menee kiristyttämään sitä, jos ei nyt ole itselle hommannut. Kiristysvehkeitä en ole vielä hommannut. Sehän se näissä sähköfillareissa on, että kun nuo voimat tuolla on niin suuret, niin siellä sitten niin selvästi helpommin kun löystyy sitten
mutterit ja käy niin, että putoaa sitten rattaita YMS paikaltaan. Tossahan oli tossa Helkamassa, tai on edelleenkin, se varmaan liittyy enemmän Shimanoon kuin itse Helkamaan, niin siinä noi kammet tuppaa irtoamaan. Se on sinänsä mukavampi, että ne saa kyllä sitten laitettua itse paikalleenkin monitoimityökalulla siihen niin jossakin määrin ruuvattua kiinni. Ei ehkä riittävän kovaa momenttia, mutta sen verran, että pääsee ajamaan kotia. Mutta sitten kun toi keskiöstä irtoaa toi Spideri, niin sitten ei kyllä ajeta metriäkään sen jälkeen, että se on sitten siinä. Nythän se on sitten vähän eri tavalla kiristetty kuin edellisellä kerralla, eli sieltä oli tullut ohjeistus, että pitää joku O-rengas ottaa sieltä pois, mikä siellä on ollut, jotta sen saa tiukemmaksi. Ja nyt on niin tehty ja toivotaan, että se pitää. Mutta kyllä se olisi semmoisen vähän jännityksen, ettei niin kuin ehkä uskaltanut lähtemään niin kuin minnekään ihan hirveän kauaksi tämän kanssa. Koska se on kyllä sitten ikävä, jos se jossakin teillä tietämättömillä, mistä on monta kilometriä johonkin tielle niin, tai niin ylipäätään minnekään, niin kyllä se sitten on ikävä, jos se fillari sinne hyytyy ja pitää kävellä. Mutta erinomaisessa kunnossa reitti. Käsittämättömän vähän tulee ketään vastaan, eli ei ole tullut ketään vastaan muuta kuin siihen Velhon kohdalle. Tällä reitillä ei ole nyt vielä ainuttakaan pyöräilijää. Pyörän jälkiä tässä on, että on tästä menty. Kannattaa tätäkin ajaa. Tietysti tää tulee nyt tää video sitten pihalle ties milloin, eli saattaa olla, että ei ole nyt sitten niinku hyötyä näistä kehuista. Silloin voi olla vaikka kuin huonossa kunnossa, mutta näin niinku lähtökohtaisesti, niin jos on reitti ajettu sen jälkeen, kun on lunta satanut ja vielä ollut vähän plussaa, niin silloin on aika kovassa kunnossa. Ei ole kyllä ollut, minä väitän, että ei ole ollut minun ajokerralla kertaakaan näin hyvässä kunnossa tää reitti. Tää on ihan loistavaa. Siinä oli vähän märkää. Täällähän ei siis kannata kaatua tonne noilla soilla, koska siellä voi olla lumen alla märkää. Mut kun ei oo ollut ihan hirveästi niitä kunnon pakkaspäiviä ja on aika paljon niitä lämpimiä, niin saattaa olla, että ei ole ihan routaa muodostunut ja voi olla hyvinkin kostea tuolla hangen alla. Tää metsässä se ei niin ole. Ja nyt tietysti kun on lunta vähemmän, niin sitten jos tonne kaatuu, niin siellä tietysti voi jotain olla alla. Että pitäkää kypärää päässä, älkää lähtikö ilman kypärää. Että jos osuu tuonne kiveen tai kantoon, niin se kanto tai kivi voittaa. Varsinkin kivi. Sehän se tässä kevään myötä on kiva, kun vähän pitenee tää valossa aika, niin ihan pimeällä oikein jaksa lähteä tai viittiin lähteä, niin sitten tässä on kohta toivoa niin tolleen työpäivällä jälkeenkin ehtiä, kun nyt on mennyt vähän niin kuin viikonloppuajoihin pelkästään. Että sen takia mä sitä kuntopyörää niin kuin hommasin, että tai olen hommaamassa tai tilannut jo, niin että sais sitten vähän tehtyä vaikka semmosia, että puoleksi tunnissa pyöräillä noin, niin ei ole semmonen, että kynnys alkaa pyöräillä on matalampi. Tää on aina, kun tänne lähtee, niin kyllä tähän nyt se niinku 1,5 tuntia kannattaa aina varata, että tälleen talvisaikaan, kun vauhti ei ole niin kova kuin kesällä. Keskinopeus on ollut 17,3 ja maksimit 32,7. Ei ihan hirveän vauhdikasta. En ihan hidastakaan, mutta näin niinku maastotalviajoin
ja tälleen ylämäkeen. Ja se tulee joku vastaan. Katsotaan. Kyllä vaan. Menee vain ohi, kun tää on sen verran pehmeät nää reunat, ettei uskalla. Kyllä. No niin. Sitten jatketaan. Siinä oli ensimmäiset vastaantulijat ja tosissaan sen verran pehmeä tuolta reunalta, ettei uskalla kyllä ajaa vastakkain. Siinä on äkkiä molemmat sitten tuolla pöpelikössä, kun uppoaa rengas. Parempi, että toinen pysähtyy. Mutta tässä niin kuin ajourallahan tämä on niin kuin täydellinen. Ja nää nyt aika hyvin loppu noi uponneen jalankulkijan jäljet, että joku kävelijä täällä nyt on ollut, mutta näyttänyt pysyä aika hyvin pinnalla. Siellä alussahan niitä oli semmosia. Eli jos toiseen suuntaan meette, niin kannattaa siellä mäessä vähän varoa. Siinä voi käydä niin, että yhtäkkiä hyvässä vauhdissa uppoaa eturengas. Tosin jos on vauhtia, niin se todennäköisesti pomppaa siitä yli paremmin kuin hitaassa vauhdissa. Sitten me käännytään. Tunturiarvi olisi ollut tonne oikealle, mutta nyt lähdetään tonne Kellokasta kohti. Mä oon ehkä tää Kellokkaan väli niin yhden kerran ajanut tästä niin, että se olisi ollut näin hyvässä kunnossa. Aina on ollut jotenkin pehmeä, mutta nyt ei kyllä pääse valittamaan kunnosta. On kyllä kiva ja miellyttävä. Joo, viime talvenahan me ajettiin tämä parin kaverin kanssa toiseen suuntaan. Silloin oli lunta just satanut ja oli aika paljon haasteellisempi. Jäi ehkä siinä toiselle kaverille niin vähän huono kuva talvipyöräilystä, mutta oli hän kuitenkin muulloinkin ajanut, että ehkä ne ei pilannut kokonaan kiinnostusta lajiin. Mutta silloin tosissaan täällä kyllä kaatui todella helposti. Nyt ei juuri lähde pyöräluistamaan mihinkään suuntaan. Tosin kohtahan sit mä oon turvallaan tuolla, kun pääsen kehumasta, että on niin hyvä pito. Tässä kohtaa just oli semmoinen, missä olisi voinut mennä. Kallistus oli väärään suuntaan, niin siinä on aina semmoinen riskin paikka. Monesti nyt ei kovaa ajaessa pito riitä ja liian hitaasti jos ajaa, niin sitten alkaa tulla tasapainon kanssa helpommin ongelmaa. Mutta ei se onneksi ollut pehmeä. Joo. Nyt aletaan tulla. Alkaa tämä pilvisyys täällä sakenemaan, eli aika matalalla noin on, että saattaa olla, että tänäänkin Ylläksen huipulta näkyy pilvien päälle, että ne jää tähän väliin. Mutta sinnehän minä nyt en fillarilla tälleen talvella pääse ajamaan. Täällä tää on tämmönen talvisemman näköinen tää mettä. On niinku, ei näytä ollenkaan niin pahalta kuin mitä tässä on näyttänyt. Kyllähän täälläkin huomaa, että lunta nyt niin älyttömästi noissa on, että jonkun verran on puut selvästi lumisia, mutta ei se mitään tykkyä ole. Et nää on ollut kanssa moneen kertaan tänä talvena täällä niin aivan lumettomia kaikki puut. Vielä nousee koko aika ylöspäin, että se on sitten parin kilometrin lasku sitten tuolta Kellokkaalta alas. Toivotaan, että siinä ei tule ketään vastaan ja toivotaan, että se ei ole kauhean jäässä. Koska se on kyllä ollut tosi kiva mäki. No niin kuin monena talvena. Nyt mua vähän jännittää, että minkälainen se on.
sinne Kesänkijärven päähän siitä laskee alas ja sitten sieltä ajan sitten takaisin kylälle. 14,8 kilometriä takana. Nyt alkaa olla silleen semmonen lämmin fiilis, että nythän mä en mitään juotavaa ottanut mukaan, kun mä ajattelin, että tää on niinku ihan jees. Ja sitten tossa olisi ollut ehkä Tunturijärvellä oletan niin kahvila auki ja sitten Kellokkaassa kahvila auki ja näin edespäin. Niin tässä välillä 3 kahvilaa plus kaikki mikä on kylällä siinä, niin lähdin tälleen aika paljon kevyemmällä varustuksella. Mutta huomaa vain, että vaatetta on vähintäänkin riittävästi. Mähän tässä kokeilin tuossa ajoa myöskin laskettelukypärä päässä. Mä ajattelin, että olisiko se tälleen talviajoa hyvä. Se oli aivan liian lämmin. Että se niinku, en tiedä, olisiko se sitten silleen, että ei laittaisi mitään väliin, niin sitten voisi niinku toimia, mutta näin kun tuolla on pipo välissä tommonen ohkanen, niin tää tämmönen pyöräilykypärä on niinku aivan riittävän lämmin. Ja sit jos on laskettelukypärä, niin se on aivan liian lämmin. Jaha. Täältä jatkuu sitten, vaikka tuossa oli kielletty ajosuunta, niin hetken matkaa pitää ajaa kiellettyä ajosuunta, että pääsee tänne reitille. No, noi ladut aina semmosia, että ne on niin pehmeät, että missä mennään lähteä sutimaan. Eli tossahan nyt ladut, mitä ylitettiin, on niin sanotut lämpöladut. Tää lämpölatuja, se on nyt semmonen, saanut nimensä siitä, että kylmällä pakkaspäivänä niin inversioilmiö aiheuttaa sen, että täällä on selvästi lämpimämpää kuin tuolla alhaalla. Eli lämmin ilma nousee ylöspäin ja kylmä alaspäin. Sen seurauksena alhaalla tuolla on hyvin kylmä ja täällä voi olla 15-20 astetta lämpimämpää. Mutta pakkasta tietenkin, ei se plussallekaan silloin täällä mene. 16,7 kilometriä ajettu. Kohta puoliin aletaan tulla Kellokkaalle. Nyt en muista ihan tarkkaan ulkoa, että paljon tää väli oli, mutta tuolta vähän tuo ylläs. Ja kellosta puli tuolta jostakin aina puiden välissä pilkahtaa, niin silloin se ei voida olla enää kaukana. Ja muutenkin on tässä nyt jo ajettu. Sitä mä otan kovasti, että kun kevät tulee, niin pääsee katsoa, että minkälainen toi nyt on toi Kellokas-Ylläsjärvi väli, koska sitähän remontoitiin viime syksynä. Mä siinä kävin ihan loppusyksystä sitä vähän ajamassa ja näytti oikein lupaavalta. En ajanut koko pätkää. Ja katsotaan nyt sitten, että millainen tulee. Nyt sitten palataan näihin hanskoihin. Näihin. Nää on lämpimät, mutta mä huomaan sellaisen, että kun tää tanko pitäisi olla, jotta se olisi mulle ideaali, niin pitäisi olla ihan pikkasen kääntyä taaksepäin. Niin mä usein normaalisti ajelen sillä lailla, että mulla on siinä niinku 3 sormea kiinni tangossa ja sitten mulla on pikkurilli sitten kääntynyt silleen niinku tangon toiselle puolelle ja mulla on sitten saan sen käden siihen, että se on ihan pikkasen niinku kääntyy silleen mulle niinku ranne mukavampaan asentoon. Niin näitten kanssa se ei onnistu. Niin mä luulen, että toi käden puutuminen nyt liittyy osittain siihen. Nyt tultiin taas yhteiskäyttöalueelle. Eli aletaan Tunturintie, eli tie, joka tulee Äkäsluompolosta tonne ylläs Tunturille ja menee maisematielle. Tai muuttuu maisematieksi. Tässä hetken matkaa ajetaan siis tosissaan hiihtäjien kanssa samaa reittiä. Eli hiihtäjät, älkää suuttuko, jos täällä joku menee, mutta missä ihmeessä se meidän on tuolla?
aika pitkälle piti tulla. Mikä täältä lähtee, tossa on parkkipaikka ihan tossa noin niinku vieressä ja ihmisen rinki jää sitten tohon kanssa. Eli nyt sit lähdetään tonne Kellokkaan suuntaan tästä. Jaha, tulee yllareita. Ei. Hop. Se on hyviä videoita. Kiitoksia. Joo. Kyllä niitä tässä taas syntyy nyttenkin. Joo. Kiitos. No niin, siinä tuli joku vasta-aika. On mulla ainakin 1 katsoja. Tai mahdollisesti 2. Noin. Sitten. Nythän täällä on sitten semmonen jyrkkä mäki tulee jossakin välissä. Nyt en muista ihan millä kohtaa. Ihan kohtaa varmaan. Se pitää vähän katsoa sillä, että miten siitä ajaa, että siellä on just joku alla, niin kuin just nyt niin kuin on. Tähän semmoinen, että kääntyy tuosta alhaalta niin kuin tuonne mäkeen, että hän ei pääse siitä harmi, että hän pääse niin vauhdilla tulemaan, vaan pitää niin kuin varoa, ettei mene mutkalle. Varsinkin sitten, jos on kovin jäinen, niin on niin vähän haasteellinen mentävä. Ja yllättävän hyvin oli pitoa. Joo, tämä on monta kertaa jäänyt tähän sutimaan, mutta nyt on kyllä niin täydellinen keli. Tämä on vähän nihkeä toi pinta, niin kova ja nihkeä, niin täydellistä. Vielä kun aurinko paistaisi, niin tämähän on aivan mahtavaa, mutta kyllä tämä näinkin menee. Ei pidä valittaa. Ei tämä huono ole. Kyllä tämä nyt niinku on tää kyllä lystiä hommaa tää pyöräily. Ihan mahtavata. Joo, ja täältä tullaan nyt sitten Kellokkaalle. Tonne jää, pysäytetään vähän, niin sinne jää Kellostapuli ja Kesänkitunturi. Ja sieltähän menee sitten tuolta alhaalta niin Kesänkitunturin ympyreitä. Tää reitti menee tonne alas, mäkeä alas, niin sieltä voisi sitten lähteä kiertämään Kesänkitunturia tuolta, mutta mä luulen, että mä en nyt lähde, mä otan tällainen kevyempänä, että jos mä sitten vaikka jos mulla huomenna olisi aikaa ja intoa, niin käväsisin sitten vielä toisen lenkin sitten vähän pidemmän, että nyt jos tästä näin vähän niin kuin otetaan tämmönen kevyt lenkki, kun tuossa viikolla kävin pikkasen myöskin kuumehella, niin se on niin kuin ehkä parempi, että ei liikaa rasita. No niin, eli nyt oitettiin Kellokas, se jäi tonne vasemmalle taakse. Ja nyt sitten täällä on nyt ladun ylityksiä on kohta. Ja sitten on yksi ja sitten on mäen alla on sitten toinen. Nyt katsotaan, että tulee sitä, että kuinka toivottavasti ei tule ketään vastaan. Huomattavan vähän on kulkijoita. Tää on ehkä tää lauantai-päivä semmoinen, kun tää on niin sanottu vaihtopäivä. Ei ne aina ole niin, mutta kyllä usein tässä näillä hiihtolomaviikoilla niin vaihtuu nämä mökit just lauantaina. Eli siinä on viikko oltu ja aamulla lähtee edelliset ja illalla tulee toiset, niin täällä on sitten vähempi sakkia tälle lauantai-päivänä reiteillä. Et sitten tietysti kello on omat mökit, niin niitähän nämä vaihtopäivät ei tietenkään millään tavalla koske, mutta monesti on niin, että sunnuntaina on sitten
selvästi enempi hakkia kuin lauantaina. Ja vähän saattaisi voida olla semmonen pehmeämmät renkaat tästä ja hyvä. Nyt on pikkasen semmonen parissa kohtaa meidän lähtee toi takapyörä vähän sladiin. Reunat ei ole vielä kovettuneet. Tämähän on sitten kun nuo reunat niin kunnolla kovettuu, niin tämähän on mahtavaa ja kun voi ajaa noita reunoja pitkin sitten noin mutkat. Nyt ei ole vielä ihan semmoista, ei taida vielä ihan kestää. Tietysti niitä pitäisi joku ajaa niitä aina, niin, jotta ne alkaisi kestämään, että se on vähän semmoinen munakana homma, että jos kukaan ei ota riskiä siitä, että uppoaa, niin sitten kaikki uppoaa. Tää on joskus ollut semmoinen kouru ollut oikein, tää on ollut tosi kiva ajaa. Nyt mä vähän niinku, en mä tiedä, kun tulisi vanhaksi tai jotain, mut niinku huomaa sen, että noi reunat niin keskeltä vähän jäässä ja sitten reunat vähän pehmeät, niin ei uskalla vetää ihan niin kovaa kuin mitä siitä nyt periaatteessa voisi mennä, kun täällä ei nyt ketään tule vastaan. Mutta tietysti pitää koko ajan pitää semmoinen näkyvyys, että sellainen näkyvyys, ettei kenenkään törmää. No se on semmoista, eihän tää nyt ole kuin tämmöistä 20 köröttelyä. 30 toi parhaimmillaan tuossa kävi tuollaisella suoremmalla pätkällä, mutta muuten tää on tämmöistä. Joo, mukava lasku. Kyllä mä niinku sanoisin, että tää on ehkä mukavampi mennä alaspäin kuin ylöspäin. Riippuu siitä, millaista tykkää, mutta mä tykkään tästä alaspäin menosta. Ja nyt tulee joku vastaan. Terve. Ja se tulee seuraava. Moi. On se muillakin lämmin. Jo tuossa nyt näkee, että siellä ollaan niinku ihan maastopyörillä näillä eikä yhtään nuppua, eikä kyllä tää tosi kova on tää reitin pohja tällä hetkellä. Mut sit jos tää sit menee niinku plussalle, älkää tulko siinä tapauksessa noilla maastopyörillä, kun te pilaatte koko reitin, kun se uppoaa läpi, niin sitten se on niinku aika pitkään pilalla se reitti siitä kohtaa, koska siihen uppoo sitten kaikki seuraavatkin ja kohta siihen uppoo sitten läskipyöräkin. Mut ei ole ollut koskaan näin hyvässä ja kovassa kunnossa reitit kyllä tähän aikaan vuodesta, että vaikka on nyt sanonut, että on ollut paska talvi, niin tässä nyt vähän näyttää siltä, että tää saattaa käydä niin, että nämä meidän reitit, niin näistä tulee niinku näitä semmoisia huippupyöräilypäiviä tulee olemaan huomattavasti enemmän kuin mitä viime vuonna. Katsotaan nyt vaan miten ton lumisateen kanssa tulee, että sehän tietysti on tähän kauheasti puuteria tulee päälle, niin sittenhän tämä on taas ihan piloilla. Sitten tää on taas semmonen pehmeä luikas mössö, mutta jos se tämmöisenä jatkuu kun nyt tässä on ollut, niin tämä reittien kannalta on hieno. Kauniitahan ne tietysti ei ole nämä maisemat samalla lailla, jossa näitä plussakelipäiviä on. Mutta koska noi puut vetää tommosiksi mustiksi, mutta ei se nyt, semmoista se on. Semmoisessahan ne vetää sen keväällä muutenkin, että ehkä sen pitää vaan asennoitua silleen, että ne nyt on semmosia. No niin, ja sitten on taas latua ylitetään, mennään hetken matkaa yhteiskäyttöä. Tässähän me käytiin silloin, kun käytiin Kukkelin toimittajan kanssa, Hannan kanssa pyöräilemässä, niin käytiin tässä ottamassa kuvia. Ja jos ette ole lukenut juttua, niin käykää katsoa Kukkelin sivuita, sieltä löytyy semmonen. Milloin se nyt oli helmikuun loppupuolella julkaistu talvipyöräily, uhka vai mahdollisuus? Uhka ehdottomasti. Sitähän sen täytyy olla. No. Ihan hyvä juttu oli, vaikka minua haastateltiinkin. Joo, tästä olisi päässyt jatkunut kesän kierroille suoraan, mutta me käännetään vasemmalla ja lähdetään
kohti Äkäslompoloa. 20,4 ajettu nyt tähän mennessä. Tämähän on siis multa kotoa, eli taas joku semmonen 18, jos olisi kylältä lähtenyt. Tää on varmaan joku, mitä lie 25 sitten niinku kylältä lähdettynä lenkkinä, mulla vähän enemmän. Tai ei taida olla 25. Katsotaan mitä se nyt olisi. No, olkoon mitä on. Mutta kyllä vain on hyvä. Tässä pätkällä huomaa sen, että tässä noilla plussakelipäivillä ajettu enempi ja lumisateen jälkeen tähän on tullut keskelle tämmönen ura. Yritän vähän ajaa uran reunassa, jos se siitä pikkasen tasoittuisi. Niin, tästä sitten mennään vasemmalle taas yhteiskäyttöalueelle. Hop! Liukasta. Aivan tommoista mössöä tämä lumi. Lähtee ihan semmosena. Se ei ole niinku sohjoa, vaan se on kuin jäässä. Mutta siis se on joka tapauksessa lähtee niinku ihan miten sattuu tonne alta pois tossa. En tiedä minkälainen on hiihtää, ei varmaan kauhean kiva. Tuolla on taas pätkä yhteiskäyttöaluetta. Tässä kohtaa oli vähän parempi tää hiihtolumi, mutta oudon tuntussa. Ei ole semmonen yhtään semmonen pakkautunut, vaan semmonen jäähilettä. Ja hiihtäjille pinkiksi ei kannata mennä noihin, pysähtyä näitten risteyksien kohdalle. Kun tuolta fillarilla tulee mäkeä ylös, niin se on välillä vähän haasteellista sitten, jos onkin semmoista sohjoa siinä ladun puolella. Se lumi niin helpottaa kaikkien elämää, jos vähän syrjässä seisoo, jos haluaa seistä. Hyppäsi siellä vähän, hyvin vähän. Niin, nyt ollaan sit jäällä. Tää on todella jäässä tämä pohja täällä. Niin, tässä onkin vähemmän matkaa tosta Kesänkijärven päästä kuin ajattelin. Eli tää on nyt semmonen, sanoisin, että jos kaupalta tästä lähtee, niin, tai kylältä, niin 21 kilometrin lenkki. Noin suurin piirtein. Mulla tulee nyt sitten semmonen vähän pidempi. Kun mulla pitää ajella vielä kotiin. Mut joo, eli tässäpähän tämä tämän päivän video alkaa aika pitkälti olla. Eli palaan tässä nyt Äkäslompoloon ja hänen kotia ja sitten ei muuta kuin seuraavaa videoa. Sitä ehkä kuvaa huomenna. Tykätkää, jos tykkäsitte ja kommentoida saa ja jos ette seuraa, niin seuraakaa. Morjesta!